MPO-luokassa meillä tänä vuonna palkitaan 7 parasta rahaa palkinnoilla. Ja jaetulle 6. sijalle tulivat Mika Körkkö ja Juha Ylipahkala tuloksella 172. Viidenneksi tuli Petri Jokela tuloksella 170. Kolmannesta sijasta käytiin Sudari ja siinä toiseksi sijoittui Henri Johansson, tulos 169. Ja sitten ykkössija jännittävän Sudari ja CTP-kisan jälkeen Jarkko Naukkarinen tuloksella 165. Ja toiseksi tuloksella 165 Sudarin ja CTPn jälkeen Henri Koivumaa. Onneksi olkoon ja sitten huoneen, niin otetaan vielä nämä viralliset.